Niin, tervetuloa. Olen Heppu ja tervetuloa tänne minun kesäkeittiöön, jossa aion tänään vähän maistella ruokia. Tässä on siis kesäruokia tänään tarjolla minulla. Toivottavasti laitetaan tämä lautaslina ensiksi tänne. Mitäs täältä löytyykään minulta? Itse asiassa tuossa edessä taitaa olla minulla ihan annos. Tällaista jotain laatikkoa tämä on. Mitä tässä maksaa? Maksaa vähän. Kyllä, erittäin mietomaku. Erittäin hyvä. Tarjoilija! Vähän voisi suolaa tuoda lisää. Tarjoilija! Missä sen tarjoilija nyt oikein on? Ihan sama. No, minä olen tällainen kulinaristi, minä en tällaista soopaa syö, mutta kyllä jotain nyt pitää eläkseen saada vatsalle jotain energiaa, niin kyllä tämä nyt menee sitten tällaisessa pienessä kesähelteessä. Itse asiassa tämä on tosi hyvää. Mitäs tähän saisi vielä olla jotain erilaisempaa? Erittäin tällainen lihaisa maku kyllä. Mitäs minä nyt? Kyllä tämä maistuu erinomaiselta. On tässä suolaan oikein saatu hyvin sopivaksi tähän näin. Vähän tuonne tippuu vähän ruokaa, mutta ei anneta sen häiritää. Jaha, mitäs sinne tippuukaan? Puuttuu vaan kaveri tuosta vieressä. Hän jätti tulematta, mutta tätä yksin pystyn syödä täällä ihan hyvin. Olisi vaan ollut kiva näitä kesäruokia vähän maistella. Kyllä. Vähän tuota alhaalta pitää näitä jämien pois. Mikäs siellä? Jotain lintuja, niistä en tykkää. Tykkään mieluummin tällaisesta erittäin gourmet-ateriasta, johon on sijoitettu niin paljon ruokaa, kun koira saattaa itse tykätä. No ei mitään, lopetellaan täältä sitten tänään ja katsellaan huomenna sitten Hepun kesäkeittiö, mitä se on tarjolla. Mitä siellä on tarjolla, että ei siinä, hyvät katselijat, tervetuloa huomenna uudestaan ja näkemisiin. Hei hei! Hey, hey.